Minulla oli tästä vapaamuurelijuuden symboliikasta jo edellinen esitelmä ja tämä on tämmöinen täydentävä esitelmä, mutta kertaus opintojen äiti, niin minä lyhyesti ensin kertaan, mitä vapaamuurelijuus on ydinkohtia. Nythän tämä aihe on niin laaja, että tästä voisi pitää kuukauden kurssi, josta jokainen olisi 8 tuntia pitkä päivässä. Minä itse en ole vapaamuureri, mutta tässä matkan varrella muissa tutkimuksissa olen törmännyt näihin vapaamuurereihin, hienoihin periaatteisiin ja symboleihin. Itse asiassa kaikki vapaamuureryydessä on joko symboliikkaa tai vertauskuvaa. Symbolit on tämmöisiä konkreettisia niin kuin embleemejä, ideoiden vastaavuuksia ja kuvia. Mutta vapaamuureriudesta ydinkohta. Luonteeltaan ja olemukseltaan aito vapaamuurerius, johon ei hyväksytä naisia jäsenikseen ottavia yhdistyksiä, kuten yhteis- ja ruusuristeläistä muureriutta tai Odd Fellow-järjestöä, on muurarien keskuudessa yleisen ja suositun käsityksen mukaan vapaiden miesten yhteenliittymä, jonka tarkoituksena on rakentamiseen liittyvien symbolien avulla ja työkalujen avulla kasvattaa jäseniään kohti henkistä kasvua ja täydellisyyttä. Täydellisyys ei ole arvoarvostelma, se ei ole mitään, että ollaan parempia. Täydellisyys on eheyden symboli, että ihminen tulee ehjäksi omaksi itsekseen, siksi Jumalan kuvaksi, miksi hän on alun perin tarkoitettu. Vapaamuurelijuus on tien näyttäjä täyteen ihmisarvoon ja veljesrakkauteen. Sen ylin perusta on uskonnon ja ajatuksen vapaus ja tärkein tehtävä on luonteen ja mielenlaadun muokkaaminen, sen ensimmäinen vaatimus hellittämätön tahto hyvyyteen. Vapaamuurelijuuden suuret loistotähdet sekä pilarit, viisaus, voima ja kauneus ovat oppaina tiellämme. Pienen pienistä osasista syntyy ihastuttava taideteos. Sen nimi on valon ja rauhan temppeli. Antakaamme valon säteen tunkeutua kuoremme läpi ja toteuttakaamme vapaamuureriutta omalla persoonallisella tavallamme. Vapaamuureriuden slogan on tämä, astu valoon. Muureriuus on veljesliitto, joka opettaa jäseniään filosofian avulla lähimmäisen rakkauteen, rohkeuteen ja kärsivällisyyteen, mielen lujuuteen, oikeuteen, totuuteen ja veljelliseen rakkauteen. Muureriuus opettaa meille, että olemme kaikki ihmiskunnan rakentajia, ihmiskunnan, jonka kulmakivinä ovat miehet, joita eläytyy voimakas veljesrakkaus. Ja näitä keskeisiä pylväitä ovat siis 1 voima, 2 kauneus, 3 viitaus. Nämä ovat myöskin vapaamuurerin temppelin 3 pylvästä siellä. Ne ovat myöskin henkilöitä, vapaamuurerin kaitsijoita ja mestareita, nämä 3 pylvästä. Ja ne ovat myöskin juutalaisen elämänpuun 3 pilaria, jotka siellä elämänpuussa menee. Vapaamuurerin loossi, jossa he kokoontuvat, on ilmennyt maailmankaikkeus. Se on myöskin kohtu, joka kuvaa Salomon, jota kuvaa Salomonin temppeli. Se on samalla ilmennyt. Ihminen on samalla itsekin temppeli. Tavoitteena ja esikuvana on maailmankaikkeuden kehityksen laki Ordo ab Chao, siis järjestystä kaaosta. Loosi avataan, ensin aina loosi avataan, sitten siellä on seremoniat ja sitten on loosin sulkeminen. Ja tämä symbolisoi syntymää, elämää ja kuolemaa, eli alkua, kehitystä ja päätöstä. Muureriudella on vertauskuvali, kuvakieli ja se antaa tieteen, taiteen ja uskonnon syvimmät syntysanat. Siis tieteen, taiteen ja uskonnon syvimmät syntysanat. Perimmäinen sana on kadonnut. Siis vapaamuurerithan etsivät kadonnutta sanaa. Ja heillä on semmoinen korvaussana sitten sen kadonneen sanan tilalla. Ja se sana tarkoittaa tunnussanaa, mutta se tarkoittaa myöskin suurempana tämmöistä jumalallista sanaa, joka avaa niin kuin elämän mysteerin salaisuuden. Perimmäinen sana on siis kadonnut ja muurarin niin sanottu great work eli suuri työ on tuon kadonneen sanan etsimistä. Sanan piti olla Salomonin sinetin sisällä ja sitä etsitään niin sanotuissa kryptisissä asteissa. Sen 9. kirjaimessa tunnetaan Jumalan 9 ominaisuutta Egyptiin idästä jo 2200 ennen Kristusta. Oli näin. Raamatun 7. patriarkka Heenok kaiversi sanan 2 kultaiselle kolmiolle. Se on sijaissana ja aito sana on kateissa. Tämä sijaissana, tämä kolmio, löydettiin sitten Royal Arts-asteessa, semmoinen pieni portaajuudet.
Meillä on Suomessa 5 järjestöä, vapaamuurareita, sitten on yhteismuurareita, ruusristinmuurareita, teosofisia muurareita ja ruotsalaisen liitin maahoosi. Vapaamuurariudessa on seremonioissa tällaisia kokeita. On maakoe, joka symbolisoi aineruumista, vesikoe, ajatusmaailmaa, tulikoe, aistimaailmaa, ilmakoe, hengenmaailmaa. Nämä kokeet näkyvät myöskin Raamatussa Paavalin merimatkalla, mutta minulla ei ole aikaa mennä siihen. Mysteereissä sielu vastaanottaa jumalallista valoa. Niin kuin äsken sanoin, siis astun valoon. Vapaamuurarisymboliikkaa on löydetty jo Pompejin mosaiikeista. Ja äsken tuli televisiosta, mä sain kuulla, että on tullut ohjelma, jossa Kopin autiomaasta on löydetty myöskin vapaamuurarisymboliikkaa sieltä hiekan alta. Vapaamuurarin kokelas tuodaan siis pimeydestä valoon. William Brestorin muurariuden kuvauksessa hän tahtoisi seurata muurariuden jälkiä aina luomiseen asti. Ja George Olivier muurariuden muinaisuudesta tekee selväksi, että muuraritieto oli jo maata perustaessa kotoisin vierailta planeetoilta. Tässä tullaan hyvin lähelle tätä denikeneläistä ajattelua. Vapaamuurariuden pyhiä lukuja ovat 3, 5, 7 ja 9. Ja on 7 jaloa ajatusta. Vilpittömyys, oikeus, usko, avuliaisuus, rakkaus ja täydellisyys. Yksi tärkeimpiä symboleja on neliö ja siitä eteenpäin kuutio, sillä neliölle rakennettu kestää, niin kuin pyramiidin pohja. Se kestää valtavan painon. Ja muinaiset kaupungit antiikissa olivatkin neliökaupunkeja. Suorakulmaisesti tehty rakennus oli oikein tehty. Vaakasuora kuvaa heikkoutta, pystysuora kuvaa voimaa. Myöskin on tärkeitä astronomisia kysymyksiä, niin kuin esimerkiksi vuosikierto seisauspäivineen ja tasauspäivineen pelaavat vapaamuurariudessa tärkeää roolia. Salomonin temppeli kuvasi aurinkokuntamme ja luonnon järjestystä. Rakennusten kulmakivi tarkasti koilliseen osoittamaan auringon nousupistettä kevätpäivän tasauksessa. Se on juhannus. Pylväiden, Salomonin temppelin pylväiden varjoja käytettiin osoittimina. Muinoinhan oli tavallaan aurinkokellot, oli tämmöisiä pylväiden varjot. Kulki siellä ja näytti paljonko kelloa. Vapaamuurareudessa on paljon kysymys myöskin kappalasta, juutalaisesta perimätiedosta. Kaikki muurarit ei tunnusta kappalistisia lähtökohtia, mutta minulle se on selvää, että siellä on kappala ja paljon. Ja jo Paracelsus sanoi kappalasta näin. Gavalah avaa meille pääsyn salaisuuteen, mysteerioon. Se antaa meille taidon lukea sinetöityjä sanoja ja kirjoituksia, mutta myös kyvyn ymmärtää ihmisen sisäistä luontoa. Sillä kappala perustuu totuuteen. Rukoilkaa siis, niin teille annetaan, kolkuttakaa, niin teille avataan, että tulette saamaan suuremman viisauden kuin kuningas Salomo. Tutkija luontoa ja pyhiä kirjoituksia kappalistit tulivat päättelemään, että kaikkeuden suuri arkkitehti oli luonut kaiken maailmassa painon, mitan ja luvun mukaan. 7 luomispäivän aikana oli Jumalan työpöydälle, Jumalan piirustuspöydälle. Vapaamuurin loosissa on tämmöinen piirustuspöytä, joka kuvaa kanssa sitä vapaamuurareiden työtä ja työjärjestystä. Niin Jumalan työpöydälle oli piirtynyt 22 pyhää kirjainta, eli hebrean aakkosto, joiden kautta Jumala oli uloslausunut kultaisessa leikkauksessa kaartuvan ilmenneen, alati syntyvän ja alati kuolevan ja taas uudelleen syntyvän maailman. Tätä maailmaa kappalistit pyrkivät myös mittaamaan ja kuvaamaan, niin myös vapaamuurarit, joilla on idea siitä, että Jumala geometrisoi tällä harpilla koko maailman. Rajattomassa rakkaudessaan Jumala oli uhrannut itsensä, hän oli vuodattanut olemuksensa, pirstonut itsensä luonnon moninaisuuteen. Luonnon olioissa ne elävät, eikä Jumala enää elä niissä, hän lepää niissä. Samaan lepoon pääsee myös ihminen, kun hän ulosvuodattaa maallisen ruumiinsa ja pääsee Jumalan lepoon. Siis tämä pitkä kehitystie on sitä, että me haemme samalla kun haemme sitä täydellisyyttä ja evyyttä, niin sen palkkana on myöskin lepo, eli rauhan, levollisuuden tila. Vapaamuurari kohtaa ihmisen vesivaalla, joka on vakaan elämän symboli.
suhtautuu heihin luotinarvon suoruudella mutkattomasti ja vilpittömästi ja eroaa heistä suorakulmaisesti eli oikeamielisesti. Tunnussanat ja merkit ja asennot yhdistävät mikrokosmuksen makrokosmukseen. Ne ovat kanavia metafyysiseen. Seiso siis suorana L-kirjaimen muotoisesti lain, lähimmäisen ja luojan edessä. Muurarius tulkitsee ja soveltaa kosmista kuvakieltä. Jerusalemin temppeli oli maailman keskus. Siellä temppelissä oli liitonarkki ja temppelissä oli maan peruskivi. Temppelissä oli valo ja syvyydessä alla holvikellari, missä säilytettiin alkuperäiset salaisuudet. Salaisuuksia oli kolmen verkon takana. Vapaamuurariuden suuri esikuva oli siis kuningas Salomo, jonka temppeli ja muurarit yhä rakentavat, ja jonka nimi voidaan lukea Solma, eli suuri aurinko. Siis tällaista konkreettista Salomonin temppeliä ei välttämättä ollut koskaan ollut olemassa. Arkeologit ei ole löytänyt siitä mitään jälkeäkään. Mutta se on aurinkokunta, tämä Salomonin temppeli. Ja jokainen ihminen on myöskin oma pieni aurinkokuntansa. Aurinko hallitsee päivää ja kuu on yön hallitsijatar. Saapan kuningattarina saapuu kuningatar tapaamaan loistavaa kuningas Salomoa. Tämä loisto himmenee, aurinko pimenee, kunnes syntyy kuun varjossa jälleen uudelleen. Niin pimeyttä seuraa aina uusi valo. Tämä kuu ja aurinko, kun yhtyy, niin se on tietysti sitten tämmöinen pimennyshetki. Uusi ja voittava aurinko, Sol Invictus, oli myös taivaallinen kuningatar ja kansojen korkein hallitsija. Auringon kultaiset säteet lämmittivät, mutta myös valaisivat kaikkia ihmisiä. Niinpä ei ollut ihme, että myös maalliset uskonnolliset hallitsijat, kansojen keisarit ja kuninkaat, ylipapit ja prelaatit ottivat valtaansa merkkeihin auringon vertauskuvat. Ja esimerkiksi Mozartin taikahuilussa, jossa on tämä suurmestari, joka nimi oli Sarastro, joka nimi tulee aamu sarastaa, aurinko kun alkaa nousta se sarastaa, niin tällä Sarastrolla oli kultaiset auringon säteet, tämä oli tämmöisen nousevan auringon symboli. Monien kristinuskon antiikista lainaamien aurinkoallegorioiden joukossa on myös kertomus paitsi Osiriksesta, myös kauniista keltakukkaisesta Apollo-nuorukaisesta sinisilmäisestä aurinkojumalasta, joka kultaisen hiusten valuessa olkapäilleen päästä kantapäihin valkoiseen viittaan puettuna kantaa käsivarrellaan Jumalan karitsaa. Karitsaa, joka kuolemallaan synnyttää uuden auringon, sillä 24. joulukuuta pysähtyy talvi ja häviää kuoleman unesta heräävälle keväälle. Sama symboli toistuu Neitsyt Marian ja Jeesus lapsen ikoneissa. Ja vapaamuurarin seremoniossa Hiram Abibin ylös nousussa. Luonto kuolee, luonto herää uudelleen. No niin, vapaamuurariudessa on valtava määrä erilaisia asteita. On 33 astetta skotlantilaisessa riituksessa. Ja niillä asteilla on erinäisiä nimiä, mutta perusasteita on kolme, ja siellä on oppilasmuurari, veljesmuurari ja mestarimuurari. Sitten on toinen ryhmä, jossa on erilaisia nimikkeitä 14 asteeseen, ja ne on tämmöisiä vertauskuvallisia asteita, joita annetaan sellainen kerralla monta. Siellä on salaista mestaria, täydellistä mestaria, luotettavaa sihteeriä, esimerkiksi tuomarin rakennuksen yövalvoja, 9 valittua, 15 valittu, ylevä valittu, suuri mestariarkkitehti, Enokin Royal Arts, täydellinen suurvalittu ja ylevä mestari. Nämä on kauhean hienoja nämä nimet, niin kuin huomaatte, mutta ne on niin kuin muinaisista perinteistä johtuvia. Kolmas ryhmä on miekan eli idän ritari, 16 Jerusalemin prinssi, 4. ryhmä idän ja lännen ritari, 5. ryhmä pelikari ja kotkan ritari, 6. ryhmä suurpontiffi, kunnianarvoisa suurmestari, noakilaisten patriarkka, Liibanonin prinssi, tabernaakelin päällikkö, tabernaakelin prinssi, vaskikäärmeen ritari, armon prinssi ja temppelin komentaja. Auringon ritari, 8. ryhmä pyhän Andreaksen ritari, valittu suurritari, mustan ja valkoisen kotkan ritari. Sitten on suurtarkastaja, tutkijakomentaja, kuninkaallisen sadan prinssi ja näin. Eihän tämmöisiä nimiä tarvitse muistaa, mutta näette vaan, että kuinka niin kuin asteittain mennään, kuinka monen erilaisen niin kuin tämmöisen nimityksen kautta kuljetaan. Siihen täytyy paljon opiskella erilaisia asioita.
Ja sitten on tämä 33. korkea suuri päätarkastaja ja niin poispäin. Erään muurariliitin luennossa muurariuden alkuperät määritellään näin. Siihen velvoitukseen, jonka olet jo kuullut, voidaan vielä lisätä, että me emme johda vapaamuurariutta ensisijassa keskiä- ja rakentaja-ammattikunnista, vaan muinaisajan mysteereistä, jotka kerran olivat jokaisen suuren uskonnon sydän. Siis muurariuden historia, siis virallisesti se perustettiin 1717 Lontoossa neljän tämmöisen pienemmän loosin yhdistettyä ja suurempaa, mutta ne symbolien jäljet menevät muinaiseen Egyptiin, muinaiseen Sumeriin, jopa muinaiseen Väli-Amerikkaan, Kiinaan, valtavasiin ja Intiaan, joka puolella maapalloa, missä löytyy näitä samoja ideoita. Ja ennen kaikkea sitten Mooses ja juutalaiset peli, egyptiläiset mysteerit ja sitten siellä oli sitten, kun Mooses sai tehtäväksi rakentaa ilmestysmajan ja sitten kun rakennettiin myöhemmin Salomonin temppeli ikään kuin, niin siellä Salomonin temppelissä oli tämmöinen kuin porukka, joka nimi oli The Reapers of the Holy Field, eli pyhän kentän sadonkorjaaja, joka oli yksi tämmöinen selkeästi muurarillinen salaseura. Uusi vapaamuurarikokelas sidotaan valtaköydellä, joka on veljeyteen sitoutumisen vertauskuva. Ennen rituaalia kokelas riisuu kenkänsä. Tämä edustaa nöyryyttä vanhempien rappareiden edessä. Kaikissa istunnoissa vapaamuurareilla on esiliinat, jotka symboloivat viattomuutta, elämän puhtautta ja kunniallisuutta. Mutta tämä vapaamuurarin esiliinankin, niin kuin kaikkien muidenkin symboleiden kohdalla, ne ovat monikerroksellisia ne symbolit. Ja niiden syvempiä merkityksiä paljastetaan aina uusissa asteissa uudelleen. Aina lähdetään niin kuin pinnallisemmasta vertauksesta ja mennään sitten aina, mitä korkeammassa asteessa mennään, niin selitetään. Usein, niin kuin Madame Blavatsky kertoo, saattaa olla 7 kerrosta näitä symbolimerkityksiä. Ja näin tämä esiliinakin sitten menee, se oli neliömallinen, siinä on se neliö symbolisoi kestävää rakentamista, ja se valkoinen väri symbolisoi siis viattomuutta ja puhtautta, se suojasi miehen genitaaleja, jolloin se suojasi myöskin miestä hänen intohimoiltaan liialliselta, ettei vietit villiin, niin kuin ennen vanhaan sanottiin. Mutta tämä kolmiomainen esiliina viittaa myöskin semmoiseen kolmiokäsitteeseen ja kolmen lukuun, josta kohta tulee puhetta. Ja sitten se myöskin suojasi, kun se oli kultainen esiliina, niin se suojasi muinaisia juutalaisia ylipappeja liiton arkista tulevalta radioaktiiviselta säteilyltä. Se on ollut sen yksi jännittävimpiä merkityksiä. Kolme palavaa kynttilää loosissa edustavat aurinkoa ja kulta ja vapaamuurin loosin kunnianarvoisaa mestaria. Eräässä seremoniassa kohdistetaan paljastettuun rintaan miekka ja se miekka symboloi oikeudenmukaisuutta ja uskoa siihen, että Jumala palkitsee ihmiset heidän tekojensa mukaan. Akaasian taimi tai oksa symbolisoi uskoa Jumalan lupauksiin. Noista mä jo sanoinkin. No niin. Sitten me lähdetään katselemaan pikkusen näitä kuvia. Tämä ensimmäinen kuva on tässä niin sanottu Flaming Star tai Blazing Star, palava tai loimuava tähti. Ja sehän on tämän astun valoon idea. Mutta se on myöskin, kun se on kultaisen värinen, niin se on myöskin tämmöisen alkemistisen, että kun ihminen astuu valoon, niin hänelle tulee tämä alkemistinen prosessi, jossa hän ikään kuin kuparista muuttuu kullaksi ja säteilee valoa ja lämmittää valoa ympärilleen. Sen pinnallinen merkitys on tämän leimoavan tähden. Tämä on siis vapaamuurarin temppelissä, aina siellä loistaa tämä tähti loosissa, niin se symbolisoi ensin aurinkoa. Mutta sitten sen toinen merkitys on Venus, se on Venus-tähti, eli uskokaa tai älkää, niin lusinen. Koska Venus-tähti on tähti, joka nousee taivaanrannalle aamulla ensimmäisenä ja on taivaanrannalla illalla viimeisenä. Ja se menee päivälle ja se on auringon sanansaattaja ja sen mukana tulee sitten tämä aurinko esiin. Ja muinainen loossi
oli rakennettu, kuten Salomonkinin temppeli, sillä tavalla, että kun tulee kevätpäivän tasaus ja Venus nousee horisonttiin, niin se Venuksen valo tulee suoraan sinne temppeliin sisään. Se on vähän niin kuin Raamatun Hesekielin temppelissä sanotaan, että Herran kirkkaus tuli sisään temppeliin. Ja se on sitten se meidän temppeli, että meidän sydämeemme tulee se valo, vapaamuuden valo ja se kirkkaus, se oivalluksen, vihkimyksen, niin kuin Krishnamurti sanoi, oivalluskyky herää. Ihminen menee valo. Mutta sitten on tämä kolmas merkitys tällä leimoavalla tähdellä on siinä, että se on minun käsityksen mukaan ja ehkä muutamien tutkijoidenkin mukaan, se on myöskin Sirius-planeetan nimi. Tai ei nimi, vaan symboli. Niin, siis vapaamuuden perustunnushan on tämä G-kirjain ja se on usein tuon leimoavan tähden keskellä. Tai sitten siinä on numero 3, koska G vastaa numeroa 3. Ja nyt on paljon keskusteltu, mistä tämä G-kirjain tulee. Tuleeko se sanasta kat, eli Jumalan etukirjain, tuleeko se sanasta geometria, eli kolmas pallo, kolmas planeetta ja sen mittaaminen, geometrinen mittaaminen, vai tuleeko se sanasta giborim, eli jättiläinen, vai tuleeko se hebrean kirjaimesta gimel, joka merkitsee kamelia. Tämä kameli on muuten pitkäkaulainen ja muinoin oli semmoinen legenda, että ihmiskuntaa tuli opettamaan paitsi Oannes, myöskin Henoch, ja sitten tuli semmoinen Hebronin kaupungissa oli semmoinen Anak-niminen jättiläinen, joka hallitsi sitä. Hebron oli maailman vanhimpia kaupunkeja, ja tämä Anak opetti kanssa ihmiskuntaa ja hallitsi sitä, ja tämä Anakin nimi oli pitkäkaulainen. Siinä on semmoinen hauska yksityiskohta, että kun luette sen toisinpäin, se Anak, niin se on Suomessa kana, jolla on pitkä kaula. Nämä pitkäkaulaiset oli vieraan sivilisaation edustajia. Mutta nyt on semmoinen mahdollisuus, että tämä vapaamuurareiden G-kirjain tuleekin sanasta kat, kun se luetaan toistepäin, että se luetaan dok. Niin siellä on viimeinen kirjain G. Niin se on dokstar. Ja dokstar oli sama, eli koirien tähti, sama kuin Sirius. Ja Englannissa oli aikanaan, Shakespearein aikana leikittiin tällä koirien saari nimellä hyvinkin paljon, mutta mulla ei ole siihen aikaa mennä. Nimittäin Siriuksella on yksi tähti ja nyt löydetty sille kaksi kiertolaista. Eli sen Siriuksen symboliluku on juuri 3. Ja siihen liittyy myöskin tämä kolmio, mistä äsken mainitsin. Dogonit niminen afrikkalainen heimo, joiden heimon nimessä on tämä Dog tuossa alussa. Niin Dogonit on tunnettu Sirius-järjestelmään liittyvistä yksityiskohdista, joita on tradeerattu sukupolvelta toiselle tuhansien vuosien ajan. He tiesivät, että Siriuksella on kaksoistähti Sirius B ja että se kiertää päätähteä Sirius A:ta 50 vuoden sykleissä. Ja huomaa, modernit tiedemiehet tiesivät tämän vasta 1800-luvun puolivälissä ja tämä Dogonien periaate meni paljon aikaa ennen Kristusta. Dogonit tiesivät tämän tuhansia vuosia sitten. He tiesivät myös, että Siriuksella on toinen kaksoistähti Sirius C, jonka tiedemiehet löysivät vasta 1990-luvulla. Skeptiset tiedemiehet ovat jyrkästi kieltäneet, että ei tällaista tietoa voinut Dogoneilla olla, mutta kyllä se on osoitettu, että heillä se tieto on ollut. Tuossa on tämä virallinen tähtitieteellinen kuva tästä Sirius-tähdestä. Se on tuossa Canis Majorissa, eli suuren koiran tähtikuviossa. Se on tuolla ylhäällä suurin ja kirkkain tähti. Ja miten siihen liittyy sitten tämä kolmio? Ja numero 3, se liittyy sillä tavalla, että kun me piirretään, otetaan tuo Sirius-tähden keskusta ja sen kaksi kiertolaista ja yhdistetään ne viivoilla, niin siinä on tuo kolmio. Ja minulla on hyvin voimakas intuitio näistä asioista, niin minä intuitiivisesti tajuan, että yksi vapaamuurareiden liittyviä ideoita tästä esilinjasta, tästä kolmiosta ja deltasta, ylipäätänsä deltan salaisuudesta liittyy tähän Sirius-kolmioon. Tähän koiratähden kolmioon. Vapaamuurareiden on myöskin sitten semmoinen petturia tarkoittava sana, jonka mä en nyt ihan tarkkaan muista, kuinka se äänetään, mutta se on gauvan, ja se merkitsee koiraa, siis negatiivisessa mielessä ymmärrettynä tähän.
Tätä Blazing Staria, eli äsken näytettyä kultaista aurinkoa, Siriusta tai Venusta leimoava tähteä, pidetään merkkinä Jumalan jumalallisesta kaitselmuksesta, elämää antavasta auringosta ja opasvalona ohjaamaan kaikkia vapaamuureita ajatuksissa ja toimissa. Leimoavalla tähdellä on pitkä narratiivinen kertova historia. Sille ei ole yhtä oikeaa määritelmää ja kaikki määritelmät inspiroivat vapaamuuraria, kun hän työntyy yhä syvemmälle valoa lisää etsiessään. Vapaamuurarin täydennettyä itseään tavoittelemalla totuutta, hän on kehittänyt tietämystään ja hän on kuin liekehtivä tähti, joka loistaa pimeydessä. Ja 28 asteessa tähti onkin myöskin totuuden symboli. Eli kun tutkii tätä ikään kuin tätä tähteä ja saa sen lampun itseensä, niin välittää sitä valoa, on itse tähti sitten ympäristölleen. Tyttö, sinä olet tähti, on yksi elokuva, mutta sillä on pikkusen erilainen merkitys. Vaikka asia on väännetty moneen otteeseen jo rautakangasta, ei ole mennyt vieläkään kaikille perille, että Lucifer, eli aamutähti, on Venus, on se sama kirkas kointähti, joka Jeesuskin sanoi olevansa. Minä olen se kirkas kointähti, sanoi ilmestyskirjan lopussa. Tämän Luciferin Pietari käski ihmisten ottamaan sydämeensä. Venuksen nousu aamutähtenä ja lankeaminen illalla yötähtenä symboloi erästä Baalbekin kuningasta, ei siis mitään saatanaa. Tässähän on semmoinen antimuurallinen väittämä tuolla netissä ja somessa, että vapaamuurit palvoo mukaan saatanaa, kun ne kunnioittaa Venusta, kun ne kunnioittaa Venuksen valoa ja tietämystä ja viisautta. Ja se johtuu siitä, että ne ei ymmärrä, mitä Raamatussa käsitteellä Lucifer tarkoitetaan. Se on valonkantaja. Tällainen käsite on ikään kuin demonisoitu, joka pelkästyy pelkkään väärinkäsitykseen yhdestä Raamatun kohdasta. Tämmöisiä väärinkäsityksiä on valtavasti muitakin. No niin, nyt mennään sitten tänne egyptiläiseen papistoon, joka oli tämmöisiä ensimmäisiä mysteerikoulujen edustajia. Egyptiläinen papisto oli hyvin perehtynyt salaiseen jumalalliseen viisauteen. Ylimmät papit olivat myös mysteerikulttien hierofantteja, jotka edustivat korkeinta ja puhtainta viisautta. He korostivat todellisen itsen löytämistä itsestään, gnoosis eli sisäinen tietoisuus Jumalasta. Mysteereissä papit olivat pukeutuneena rituaaliseen kolmikulmaiseen esiliinaan, jonka väritys ja kuviointi osoitti heidän arvoasteensa. Siis samalla kun tähän valoon pyritään astumaan, niin siinä myöskin ihminen pyrkii eheytymään, suorittamaan itsessään niin sanotun uniomystikan, eli yhtymään jumalalliseen kaksosparinsa tuolla ikään kuin hengen maailmassa. Ja vasta silloin ihminen on ehjä ja täydellinen ihminen, kun hänessä on henkinen ja aineellinen täysin yhdistyneet. Ja tämä aineellinen ei hallitse tätä ihmistä, vaan tämä henkinen on tämä ihmisen henkinen kuningas. Että ihminen löytää ydin itsensä, eli jumalallisen kipinänsä. Tämä ei taas tarkoita sitä, että ihminen haluaisi tulla olla Jumala. Eihän se ole sama asia. Vaan se jumalallinen kipinä, niin kuin Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, se löytyy sieltä ihmisten itsestään. No, tässä on tuolla oikealla puolella on sitten näkyy tämmöinen egyptiläinen kuva, missä on näitä kolmioesiliinoja. Siellä nämä papit ovat noissa Anubis päähineissään sitten heillä on esiliinat, niin kuin jo sanoinkin, ja sitten siellä menee jalka jalkaa vasten ja käsi menee hartiolle ja sitten on toisia kuvia, joissa on myöskin näkyy miten polvi menee polvea vasten. Ja nämä tämmöiset asennot, joilla vapaamuurarit tervehtii toisiaan rituaalisesti, niin ne on ikään kuin elämän kulmakiviä. Jalka jalkaa vasten kuvaa yksilöllisyyttä ja myötätuntoa, polvi polvea vasten on rukous veljen puolesta, rinta rintaa vasten kuvaa veljesrakkautta, käsi hartian tukena on auttava käsi, kuiske korvaan kuultavaksi, hyvä puhe kiitokseksi, moittiva puhe opiksi ja ojennukseksi. Siis näähän on näiden aikuisten miesten kasvatuskouluja, että jos joku esimerkiksi töppää jossain huomaamatta, niin korkeampi veli hyvin nätisti korvaan kuiskaa, että toi ei mennyt ihan oikein. Tai jotain vastaavaa, että säilytään sellainen korrektiisuus tässä, mutta myöskin annetaan tunnustus silloin, kun se ansaitaan. Ja korvaan kuiskitaan tietysti muitakin salaisuuksia sitten. Tässä on näitä työvälineitä, siis toi harppi ja toi suorakulma ja siellä keskellä se G.
Suorakulma on siis, niin kuin äsken jo todettiin, siis se on tämän suoruuden, rehellisyyden ja oikeudenmukaisuuden ja oikean rakentamisen symboli, mutta tämä harppi sitten piirtää ikään kuin ihmisen himoille ja haluille rajat. Kun meillähän on semmoinen sanonta ihan arkipäivässä sekin, että se taas ylitti rajansa, kun ihmisellä menee joku asia yli. Mutta tässä tällä rajojen ylittämisellä tarkoitetaan, että ihminen pitää niin kuin intohimonsa kurissa. Se piirtää sen rajan, kun tämä on miesten kerho, että miehet ei niin kuin ole liian miehiä tuolla maailmassa, vaan tietävät, mitä heidän kunniansa kuuluu. Eli kunnioittavat elämää ja elämän hienointa mysteeriä, eli sukupuolista rakkautta. Siellä on sitten aurinko ja kuu, mutta ennen kaikkea tuo ylhäällä on Osiriksen kaikkinäkevä silmä. Ja tässä on tarkoittaa sitä, että tämä jumalallinen viisaus näkee meidät koko ajan. Sehän on sama tämä tarkkailija, se on kirkoissa sitten tuolla saarnastuolien yläpuolella usein vähän samanlainen. No sitten tässä on nämä kaksi kylvästä nimeltään Jahin ja Boas, eli voima ja kauneus. Ja mä jo viime kerralla kerroinkin, että miten esimerkiksi James Bond-elokuvissa tämä James Bond kuvaa tämmöistä sankarillista mestaria. Ja hän on sekä voimakas että hän on kaunis, eikö niin? Ja aina palkkasi siihen semmoisen näyttelijäkin, kun oli pirun hyvän näköinen. Ja tämä James Bond-filmien käsikirjoitusten isä, eli Jan Fleming, niin hänen äitinsä oli ruusuristeläinen. Ja niissä James Bond-filmeissä on kauheasti tätä ruusuristeläistä ja vapaamuuden symboliikkaa, mutta sanon nyt, että selkeämmin se näkyy siinä nimessä James Bond. James, eli Jahin, mes-ihminen. Ja Boas, Bond. Bondhan merkitsee liittoa, eli yhteyttä. Eli tällä oli niin kuin salainen yhteys hänen salaiseen majesteettiinsa, jota symbolisoi Englannin kuningatar, mutta se oikea majesteetti, jota Bond kunnioitti, oli Jumala. Hän oli hänen majesteettinsa salaisessa palveluksessa. Ja näin vilpitön, puhdas vapaamuuri onkin myöskin Jumalan salaisessa palveluksessa. Siis hän ei pidä mekkalaa esimerkiksi siitä hyvän tekeväisyydestä, mitä hän saattaa maailmassa tehdä. Eikä vapaamuurit ole kauheasti pitänyt meteliä kaikesta siitä, mitä he ovat yhteiskunnassa aikaa saaneet. Meidän kaikki niin sanotut kansalaisvapautemme tässä yhteiskunnassa, sananvapaus, kokoontumisvapaus, yhdistymisvapaus ja kaikki nämä tämmöiset, ne ovat Ranskan vallankumouksen hedelmiä ja Ranskan vallankumouksen hedelmäpuun istutti vapaamuurit. Ja esimerkiksi kidutuksen poisti oikeuslaitoksesta Fredrik toimisi jälkeen, kun hänet oli otettu vapaamuuden lossiin. Mutta he eivät pidä näistä asioista meteliä, vaan kärsivät sen pilkajahivan, mitä tuolta yhteiskunnasta tulee tietyiltä fundamentalistipiireiltä. Tässä on nyt näitä työkaluja, joita mä nopeasti, niitä viime kerrankin katsottiin kuvia, mutta äkkiä vähän, mitä ne symbolisoi. Laastin kauha on mestarimuurarin väline. Sillä muurataan kivi oikealle paikalle yhtenäiseen rakennukseen. Siinä on siis kolmio ja siinä on varsi. Tämä kolmio on myöskin sukupuolinen symboli, se symbolisoi naista ja tuo varsi symbolisoi miestä. Ja se laasti siinä kauhassa symbolisoi sitä, mikä luo uuden elämän. Että nämä on monipuolisia symboleja. Neliö luo siis tarkat rajat, mutta neliö on aineettoman jumalaisen ympyrän vastakohta ja se edustaa ainetta ja maata. Esilinnasta jo puhuttiinkin, se on valkoista karitsan nahkaa. Suorakulma oli siis kunnianarvoisen mestarin työkalu, rehellisyys, oikeudenmukaisuus, moraali. Harppi on siis henki, suorakulma aine. Harppi, äsken mainitsinkin, on itsehillintää, säännöstelyä halujen rajoittajana. Kärkien asento muurin loosissa kertoo, missä asteessa työskennellään suhteessa suorakulmaan. Siis muurin kokouksessa, loosikokouksessa, siellä on pöydällä harppi ja suorakulma, ja sen harpin kärjet levitetään siihen suorakulman päälle ja laitetaan suorakulman väliin aina eri lailla eri asteissa, kolmessa asteessa. Sitten siellä on luotilauta, joka symbolisoi suoruutta, vilpittömyyttä luojan ja lähimmäisen edessä. Vesivaaka kuvaa tasa-arvoisuutta veljiä ja muita ihmisiä kohtaan.
Sitten tuolla Nuijalla tuota niin noin. Tämä on ruhdin, jolla sitten käytetään talttaa, jolla tämmöistä rosokiveä hiotaan silokiveksi. Ja harpista jo puhuttiinkin. Ja sitten tässä on tämä 24-tuumainen mitta tuossa alhaalla. Ja se tarkoittaa sitä, että vuorokaudessa on 24 tuntia. Ja Jeesuksen nimessä on 3 kasia. 888, se on yhteys 24. Se tarkoittaa sitä, että kun muurari elää säännöllistä, harpilla rajoitettua elämää ja suorassa kulmassa, niin hän elää vuorokaudesta 8 tuntia, nukkuu ja lepää, 8 tuntia hän omistaa työlle ja 8 tuntia sosiaaliselle elämälle, hyvän tekemiselle ja kaikille yhteisölliselle elämälle. Nyt vapaamuurareilla on paljon itsestään erilaisia nimityksiä. Heitä kutsutaan tietysti vapaamuurareiksi, ja se nimitys tulee siitä, niin kuin varmaan monet tietävät, että keskiajalla niin kuin kirkon rakentajille ne oli hyvin vaativia ammattimiehiä, ja heillä oli oikeus kulkea rajojen ylitse vapaasti, koska heistä oli kova pula, ja koska he hallitsivat näitä rakentamisen, etenkin holvikaaren rakentamisen salaisuuksia, niin heitä oli pakko päästää maasta toiseen, he saivat muurata vapaasti, ja myöhemmin tästä niin sanotusta operatiivisesta, eli työmuurariudesta tuli sitten tämmöinen spekulatiivinen, eli tämmöisen henkisen temppelin rakentajien symboli. Ja he näitä symboleja ja salaisuuksia jakoivat tämmöisissä hyteissä, eli looseissa siellä rakennustyömaiden lähellä. Eli se oli se vapaamuurarinimitys, tulee siitä Freemason. Ja sitten heillä oli myöskin semmoisia, heitä kutsuttiin Noan pojiksi, joka tulee Raamatusta, tämä Noah, koska katsottiin, että Noah rakensi tämän kuuluisan arkin, joka vedenpaisumuksessa pelasti tämän Noan perheen, niin tämä arkki oli rakennettu sitten tämmöisten pyhien mittasuhteiden mukaan, vähän samalla tavalla kuin Lion arkki ja sitten myöhemmin sitten tämä loosirakennus. Mutta ennen kaikkea heitä kutsuttiin myöskin leskenpojiksi, sen takia, että Hiram Abiff, heidän kuuluisa sankarinsa oli leskenpoika, sitten Jeesus oli leskenpoika, koska Joosefin sanottiin kuolleen, Jeesuksen äiti Maria, ja Jeesus oli leskenpoika, ja sitten oli tämmöinen kuuluisa nainen leski, ja monta muuta leskeä, myöskin sitten Maria Magdalenasta tuli Jeesuksen kuoleman jälkeen leski. Leskenpoika oli yksi nimitys. Mutta sitten nimenomaan se palautuu tuonne Isikseen ja Osirikseen. Tänne lukekaa se, mulla ei aikaa kertoa sitä tarinaa tässä kokonaan, mutta tämä egyptiläinen mysteeri Isiksestä ja Osiriksestä on hieno mysteeri, niin tämä Osiris, sen semmoinen kateellinen Seet Eno vai mikä se oli, niin tappui tämän Osiriksen ja leikkasi siitä siittimen irti ja siiti heitettiin Niiliin ja sitten tämä leski Isis itki sitä puolisosa Osirista ja kauhoi sen siittimen sitten näkyviin sieltä Niilistä ja Osiris herätettiin henkiin. Ja vapaamuurareiden kolmannessa legendassa, Hiram Abiffin ylösnousemuslegendassa, jäljitellään tätä Osiriksen ylösnousua. Ssitten on tämmöisessä Graalin tarinassa kertovassa Parsivaalista. Parsivaalissa voidaan päätellä, että siellä Galahad olisi ollut Joosef Arimatilaisen poika, joka on ollut todennäköisesti Jeesuksen isä, eli Jeesuksen veli. Eli näihin salaisuuksiin liittyy tämä tarina Graalista, mutta se olisi oman esitelmänsä aihe. Mutta kysymys on hirveän paljon myöskin niin kuin tästä Jeesuksen sukutarinasta. Ja esimerkiksi englantilainen vapaamuurari Francis Bacon, joka on Shakespearein näytelmien takana, niin Bacon katsoi polveutuvansa suoraan Jeesuksen suvusta Habsburgien kautta, ja tämän sukuperinnön symboleina oli mehiläinen pyrstö pystyssä ja toisaalta villikarju. Puhuin jo tuossa valtaköydestä, niin valtaköyteen sidottuna ja sen rajoittamana hengessä ja ruumissa köyhä etsii pääsyä viisauden yliopistoon. Antiikin mysteereissä sinne johtavia portaita oli 7. Ja kun mä mainitsin noista vapaamuurareiden pyhistä luvuista, niin 7, numero 7 ja 5 ja 3, 7 viittasi 7 vapaaseen tieteeseen ja taiteeseen,
Sitten ihmisellä on 5 aistia ja 3 symbolisoi Jumalan kolminaisuutta. Ja luku 9 symbolisoi sitten ihmisen kasvua ja kehitystä naisen kohdussa 9 kuukauden jälkeen. Se on niin kuin lähellä valmistumista sitten, joka on ikään kuin kympissä. Tästä numerosta 3 tulee aina juttua paljon. Muurariudessa on 3 tutkintoa, kokelasmuurarin, veljesmuurarin ja mestarimuurarin, jotka esiintyvät 3 hengen ryhmissä. Alttarin vieressä on 3 kynttilää, loosimestari on korokkeella, joka koostuu 3 portaasta, on 3 upseeria tai kaitsijaa, mestari, vanhempi vartija ja nuorempi vartija. Hiiramin legendassa on 3 työmiestä, 3 arkkitehtuurijärjestystä, 3 koputusta ovelle, 3 pääperiaatetta ja niin edelleen. Eli että tämä 3 on valtavan tärkeä luku, koska kaikkea, mitä yleensä maailmassa on, sitä on vähintään 3. Koska kaikki oliot voivat jakautua ensin 2, ja kun se on 2 jakautunut, niin se ne 2 puoliskoa ja se 1, mikä on jakautunut, ne on aina yhteensä 3. On teesi, antiteesi, synteesi, lapsi, vanhempi, äiti ja isä. Aina, joka paikassa on tämä kolminaisuus. Menee, että se ei ole vain kuin Jumalan ominaisuus, vaan se on ilmenneen maailman ja ilmenneen luonnon ominaisuus, 3, vähintään 3, mitä on. Mozartin taikauilu-oopperakin alkaa 3 koputuksella. No, tuon sisälle mä selitinkin justiin toi mysteerikoulujen palaamisen tuonne Egyptiin. Osiriksen riiti, siis tämän Osiriksen ylösnousemisen riitin, eli 3. asteen loppu on kuvattu erään faaraon sarkofaakiin, jossa leijonan käpälä otteella nostaa symbolisesti kuollutta kokelasta uuteen elämään. Siis vapaamuurareuden mestariasteen riituksessa mä en niihin yksityiskohtaisesti mene kunnioitusta siihen kohtaan, mutta noin yleensä tasoa voi sanoa, että siellä Hiram Apis, eli Salomonin temppelin rakentajamestari, niin hän on ikään kuin symbolisesti kuollut ja hänet semmoisella leijonan otteella herätetään sitten siellä henkiin. Niin tämäkin palautuu muinaiseen Egyptiin, koska tuossa näette eräässä sarkofaagissa olevan kuvan tästä samasta tapahtumasta. Siinä makaa Osiris ja siellä on Isis ja siinä sitten leijona herättää tämän Osiriksen henkiin ja siinä on risti tuossa rinnalla. Eli viittaa myöskin sitten kristinuskokin on saanut vähän ylösnousemuskertomukseen täältä asti vaikutteet. Tässä on tämmöinen vanha vapaamuurarikirjan kuva tästä samasta hommasta, missä siinä Hiram Apis nostetaan ylös tuolta, leijonapäinen veli nostaa häntä arkusta ylös. Siinä on jälleen harppi ja suorakulma. Nyt sitä on käytetty tämmöisen salakirjoituksen. Tässä on tämmöinen 15 maaginen neliö ja vapaamuurareilla oli paljon erilaisia salakirjoituksia. Mulla oli tähän aikaan mennä niitä, mutta niitä avaittiin sillä tavalla, että mentiin tämmöisistä kirjaimista ja luvuista toiseen. Noiden lukujen summa on yhteensä 34, mutta siihen kun tulee toi G päälle, niin se on 37. Ja 37 on hyvin tärkeä luku kanssa muurariudessa, koska se toistepäin luettuna 73 merkitsee viisautta. Mä sanoin jo, että siis muurariudessa on toi tommonen G-kirjaimen, sen hebrealainen nimi on Gimel, eli G. Ja se Gimel on siis kameli ja kamelin kaula. Ja sitten siellä on Lamek-kirjain, ja nämä on yhteensä G ja L. Ja se G ja L tarkoittaa salaisuutta ja ympyrää. Jeesuksen kaikki elämän tapahtuivat paikoissa, joissa oli mukana G ja L kirjaimet. Ne näyttelee siis keskeistä roolia sanassa Gilgul, josta tulee Kolkatakin, joka on jälleen syntymää hebreaksi tarkoittava sana. Raamatun paikan nimi Gilgal on samaa juurta ja muutenkin yhdistelmä GL on pyhässä kirjassa tärkeä. Kun nimi Golgatha kirjoitetaan aramaaksi Gulgalat ja jälleen syntymää tarkoittava sana feminiinin monikossa, sielu on aina feminiini, on Gilgulot, on helppo havaita, että kysymyksessä on sanaleikki, jolla viitataan auringon jälleen syntymään kalojen tähtimerkissä.
Jeesuksen kuolinpäivänä perjantaina kello 15, mikä symboloi kevätpäivän tasauksen maaliskuista hetkeä. Siis kysymys on auringon ylösnousemuksesta aina keväällä. Tässä on eräs korkea-arvoinen vapaamuureli, joka on Napoleon. Ja tässä on eräs heidän symboleistaan, joka on niin sanottu kätketty käsi. Jos te katsotte vanhoja maalauksia, missä on tämmöisiä kunnianarvoisia kuninkaallisia henkilöitä tai muita henkilöitä, niin siellä on tai suomalaisia kansallissankareita, Topeliusta ja Runebergia ja muuta, niin ne on hirveän usein ne poseeraa sillä tavalla, että noin käsi menee tänne takin alle. Tämä on niin sanottu kätketyn käden symboliikka. Eli että se esimerkiksi panee vapaamuurin sormuksen piiloon, niin se ei näy. Mutta toisaalta myöskin tämä jättää tämän käden suoraan kulmaan, ja tämä suora kulma on myöskin symbolista sitten tästä suorasta kulmasta, mistä on puhuttu. Ja esimerkiksi Mannerheim, joka todennäköisesti oli vapaamuureli, niin se seisoo valokuvissa hirveän usein niin, että se pitää noin lantiolla toista kättä niin, että tämä on suorassa kulmassa tämä käsi. Se on niin kuin pieni vihje tekkuja tutuille. Se ei ole pelkkää turhamaisuutta. Mutta Napoleon oli vapaamuureli ja hänen kaikki kenraalinsa oli vapaamuureleita. Ja on hyvin usein ihmetelty, että mitä varten hän meni Egyptiin. Se on, kun hän rupesi sotimaan, niin hän teki semmoisen ihan käsittämättömän Egyptin retken, jolla ei ollut mitään sotilaallista merkitystä. Mutta hänellä oli mukana valtava määrä tiedemiehiä ja hän käynnistyi niin kuin egyptologian siellä. Ja ne alkoi tutkia näitä, koska hänelläkin oli muurelina perimätieto niistä egyptiläisistä mysteereistä. Nyt tullaan sitten erääseen muureliuden jännittävimpään symboliin, joka on vehnän tähkä. Hat of Wheel. Vapaamuurin temppeleissä on usein semmoinen kosken kuva ja sen kosken yläpuolelle menee vehnän tähkä. Ja neitsyen tähtikuviossa taivaalla, se on spika, niin siellä on myöskin vehnän tähkä. Ja vapaamuurereilla oli semmoinen tunnussana toisessa asteessa, jonka yksi osa on shibboleth, joka tarkoittaa vehnän tähkää, mutta se tarkoittaa myöskin runsautta, koska vehnän tähkässä on runsaasti siemeniä. Ja vehnä on siitä ihmeellinen luonnon kasvi, että tiedemiehet eivät ole löytäneet sen biologista alkuperää luonnosta. Ja egyptiläisen legendan mukaan tämä jumala toi vehnän alas taivaan. Ja toinen, minkä Jumala toi viljat alas taivaalta, oli taas maijojen ja näiden kansojen tunteva maissi. Sen takia joko vehnän tähkä tai maissin tähkä oli rappareille tärkeä symboli. Ja sitten eläinkunnassa eläin nimeltä mehiläinen oli kanssa jumalien luoma. Ja sen takia Akseli Kalenkallolankin tässä lemminkäisen äiti taulussa, niin sieltä tulee mehiläinen sieltä taivaalta alas. Mehiläinen oli kanssa ja Raamatussa on semmoinen mehiläiskuningatar nimeltä Deborah, eli Deborah, joka sitten laulaa Deborahin laulussa tuomareen kirjassa semmoisesta salaperäisestä paikasta, jonka nimi on Meroz. Meroz. Kirotkaa Meroz ja kaikki sen asukkaat, koska he eivät tulleet avuksi, Siisaran avuksi, kun hän taisteli, tai hebrealaisten Jumalan avuksi, kun hän taisteli Siisaraa vastaan. Tämä Meros tarkoittaa Mars-planeettaa, ja tässä viitattiin tässä Deborahin laulussa siihen, että oli kysymys avaruusmuukalaisista. Mutta tämä shibboleth on hirveän jännittävä tämä vehnä sen takia, että vehnässä on nimenomaan 42 kromosoomia, ja vehnä on saanut nämä kromosoominsa 14-28 kromosoomin esivaiheen kautta. Jeesus katkoi sapattina nimenomaan vehnän tähtiä. Jumalan niin sanotussa lausumattomassa nimessä on erään tradition mukaan juuri 42 kirjainta. Ja Osiriksella oli Manalassa mukana 42 aputuomaria. Nyt vehnän sytokroomi C. Sytokroomi C on sellainen entsyymi, joka on yhtäläinen kaikille eliöille ja joka määrää tämmöistä solutoimintaa ja uuden elämän luomisessa. Niin tässä sytokroomi C:ssä on aminohappoja 112.
Ja se edustaa hebreassa myöskin kalaa tarkoittavaa kirjainta nun, sillä sanan arvo on 106 ja se on yhdessä vauhtikirjaimen kanssa juuri 112. Ja nun merkitsee paitsi kalaa myös siementä eli vesikapiskistä. Ja siemen on siis myös 112. Lisäksi nun kirjoitettuna nun sofitiksi saa arvon 18 eli elämä. Mutta verbinä nun eli kala merkitsee myöskin versoa, orastaa, idättää, kasvattaa, orastaa. Ja nin merkitsee jälkeläiset, kala ja satoisa. Joten sen yhteys vehnän jyvään on aivan selvä, sillä sippulettinkin juurena saaval merkitsee kasvaa ja versoa. Ja nyt mulla ei ole sitä kuvaa täällä, mitä mä näytin viime kerralla, niin tämä nun-kirjain, joka tarkoittaa kalaa, niin se piirretään kalan rakkona tämmöisenä ovaalina, joka on myöskin hyvin feminiininen symboli, mutta kun se käännetään toisinpäin, se on siemen ja ihmisen silmä. Ja nyt on niin jännittävästi, että tämä nun-kirjain piirrettiin sekä Egyptissä että Hebreassa täsmälleen samalla tavalla, muinainen nun. Eli se piirrettiin sillä tavalla, että vapaamurari Väinö Aaltosen poika, Matti Aaltonen, joka oli vapaamurari, niin se sanoi Dendelän temppelissä, että Herra Jumala tuossa pylväässähän on miehen siittiösolun kuva. Ja tämä piirrettiin tämä nun-kirjain täsmälleen siittiösolun näköisenä, joka näkyy vain mikroskoopilla. Mistä egyptiläiset oli voinut nähdä sen? Ja se on jännä, että kun se kuvasi samalla se nun-kirjain tätä naista, niin siinä miehen siittiön kuvana se kuvasi myös miestä. Ja sen takia se nun tuli merkitseen lisääntymistä. Siinä oli, niin kun ihminen oli alkanut lisääntyä siitoksen ja synnytyksen kautta, niin se oli egyptiläisellä jo tiedossa tämä biologia tältä osin. Ja sen takia tuo siemen ja tuo vehnä oli hirveän tärkeä, koska tuossa vehnässä oli myöskin tämä elämän sytokroomin salaisuus. Tuossa on siis vapaamurin temppeli. Mä viime kerralla sitä jo selitinkin, enkä mä siihen nyt sillain syvemmältä rupea aika loppumaan, mutta joka tapauksessa se oli siis niin kuin tämmöinen maailmankaikkeuden symboli ja Salomonin temppelin symboli ja se on samalla ihmisen symboli. Ja siellä sitten on tuo mustavalkoinen ruudukkoinen lattia ja siellä muurarit näissä seremonioissa ne ensinnäkin kiertää tuon temppelin sisustaa ja kiertää pitkin sitä, että tavallaan rajaa siellä sen sillä tavalla, että niin kuin pahuus ei pääse sinne sisään. Ja sitten noilla mustavalkoruuduisilla ruuduilla otetaan erilaisia asentoja, pannaan jalkoja erilaisiin ruutuihin. Ne symbolisoivat tätä dualismia väärää ja oikeata mustaa ja valkoista. Sitten tuolla on usein tuo temppelin katossa on joku tähtikuvio. Siellä on, mä en ole silloin käynyt niin tarkkaan siellä, mä oon yhdessä temppelissä käynyt pitämässä esitelmän Helsingissä, mutta en nyt enää muista, että mitä siellä oli, mutta mä epäilen, että siellä on nimenomaan näitä Siriukseenkin liittyviä tähtikuvioita. Nyt sitten vapaamuureiden merkityksistä. Ja sen muureiden merkityksestä, mä jo vähän puhuinkin siitä, että miten heillä ei vasen käsi tiedä, mitä oikea tekee, että he tekevät hyvää hiljaisuudessa, heillä on paljon erilaisia hyväntekeväisyysjärjestöjä myöskin. Niin nyt meidän kannattaa katsoa historiasta, mitkä ihmisryhmät ja aatesuunnat loivat sen valistuksen, joka puhalsi esimerkiksi kirkkojen noitaroviot sammuksiin, poistivat oikeuslaitoksesta kidutuksen, laativat maailman kehittyneimmän perustuslain, lakkauttivat orjuuden, laativat YK:n ihmisoikeusjulistuksen, toimittivat enemmän ensimmäisen suuren ensyklopedian eli tietosanakirjan ja mahdollistivat tieteen nopean kehityksen. Ketkä perustivat edelleen Royal Societyn eli kuninkaallisen tiedeseuran, joka toimi sitä ennen nimellä Invisible College, eli näkymätön kollegio. Nämä kaikki olivat vapaamuureiden pitkälti vaikuttamia. Tuosta voi nyt erikseen sanoa vielä tästä YK:n ihmisoikeusjulistuksesta, jonka keskeiset prinsiipit on otettu teosofisen seuran ohjelmasta. Siis tämä yleinen veljeys, kansainvälinen veljeys näin. Niin se johtuu siitä, että kun YK:n ihmisoikeusjulistus tehtiin, sitä varten Amerikassa perustettiin 10-henkinen toimikunta, jota johti Eleanor Roosevelt, Rooseveltin puoliso. Ja Eleanor Roosevelt sai suoraan vaikutteita teosofialta, intialaiselta teosofialta. Ja sitä kautta, koska niin noin
Vapaamuurarius on eräs tuota, niin kuin teosofian oksa, voidaan sanoa, tämmöinen itsenäinen haarautuma, niin voidaan sanoa, että tämmöinen teosofis-vapaamuurarinen ajattelu on vaikuttanut myöskin tähän ihmisoikeusjulistukseen muutaman parissa. Eli että minä olen niin kuin aika kunnioituksesta mykkä tätä upeata liikettä kohtaan. Minä itse en ole, minua on monta kertaa kyllä kehotettu hakeutumaan piiriin, mutta mä olen vuosikymmenet tutkinut itse näitä asioita niin paljon, niin mä en tavallaan osaisi tehdä enää eroa, että mikä on mulle niin kuin loosissa uskottua ja mikä on omaani, niin mä haluan pitää tämän tämmöisen ikään kuin vapauteni tässä, koska vapaamuurarithan ei pidä salaisuuksina mitään muuta kuin näiden rituaalien sisällöt. Ja sitten toisaalta luennot, jos luennoissa on jotain sellaista, mikä ei ole julkista, niin niitäkään ei mielellään sitten kerrota. Mutta että olemme paljon tälle liikkeelle velkaa minun mielestäni. Tässä on se kuva siitä siittiösolusta ja nun kirjaimesta. Tämä on aito ihmisen siittiösolu, mutta tämä on täsmälleen samannäköinen kuin hebrean ja egyptin nun kirjain. Eikö erikoista? Ja sitten lopuksi päätän tämän siihen, kun se William Braystonin kaveri sanoi, että liikkeemme on perustettu vieraalla tähdellä ennen kuin maapalloa edes oli. Ja siellä on ehkä salaisuutena tämä myöskin tämä vieraan sivilisaation vaikutus. Ja tässä nyt on vain yksi kuva sitten tähän lopuksi siitä, minkälaisia kuvia on. Mä en muista kuinka mistä toi Venäjältä toi tuommoinen kuva, missä selvästi ihminen lentää tämmöisen avaruusaluksen sisällä. Ja tämä on satoja vuosia vanha kuva, ettei se ole mitään tämän päivän ufologiaa.